Kiuruveden iskemän viikolla perjantain päiväkonsertti päättyi juuri. Siellä tähtinä tuikkivat Risto Nevala ja myös Virpi Piippo kävi mukana konsertissa. Miltäs tuntui esiintyä jälleen Kiuruveden iskema-areenassa? No aivan loistavaa, että tietysti ennen konserttia miettii, että no minkähän takia minä taas luppaavuin, mutta sitten kun se on ohi, niin se on tehty. Ja tietysti, että pääsee tuonne isolle areenalle, niin se on kaikista parasta. Jos yhden, vai yhden, mukaan muistoista saa, kuinka yhtäkään yötä kanssas voi. Sanoit taas, että ilmeisesti on tullut yhteistyötä tehtyä aiemminkin. No mä oon ollut täällä Kiuruveden iskelmän viikolla jo silloin, kun se oli Vihreät niityt, eli vuodesta 99. Ja muistaakseni, onko se 10 vuotta, kun oli Ristolla edellinen konsertti täällä, niin silloin oltiin Juhan kanssa vierailemana siinä. Ja nyt taas sitten oltiin täällä ja kuulun kalustoon näköjään. Se ei ole ollenkaan huono asia kuulua kalustoon tuossa. Moni sanoikin, että Ristolla ääni edelleen hienossa vireessä ja soi hyvin, niin se on kyllä hieno huomata, että äänikantaja on paloa tehdä työtä noinkin pitkään. No Ristohan on semmoinen kuningas, että siitä kyllä moni laulaja saisi ottaa mallia, että miten sitä lauletaan. Se ääni tulee ja se soi niin kauniisti ja komiosti. Yleisö elää aina vahvasti mukana Iskema-areenan konserteissa ja tilaisuuksien tuossakin ihan viimeisissä taputuksissa seisaltaan taputetaan takaisin. Miltä se näyttää lavalta katsottuna? Se on tosi hienoa ja sitten se, että miten se Ristua lämmitti ja kosketti niin syvästi, niin se oli vielä kaikista parasta. Musiikin lisäksi myöskin korutaiteilu näyttää tällä hetkellä kuuluvan sinun harrastuksiin tai ajankäyttöön. Kerrohan vähän tästä puolesta. Joo, mä siellä yökauet kotona kamarin nurkassa värkkään lusikoista koruja, väännän ja käännän ja lämmitän ja juotan ja kaikki on mahdollista. Esimerkiksi tässä on nämä korvakorut on itse tehty ja sitten tämmöinen kaula, ei kun tämän käsikoru tietysti on tehty ja näitä sormuksia teen. Että päivät pääskytysten netistä kahtelen torista, että löytyykö hopealusikoita ostettavaksi ja sitten ei muuten pikku ostokset ja taas sitten saa tehdä uusia koruja. Kuinka helppoa on lähteä lusikoita työstämään? No, ne pitää vaan saada, sanotaan, hyvin lämmitettyä ja sitten pitää olla idea päässä, että mitä sä teet tästä. Ja se vie kyllä pikkusormen mennessään, kun sitä rupeaa tekemään. Oliko näin, että Erika Viikman tangomarkkinoilla käytti edessä konsertissa sinun tekemään kaulakorua? Kyllä vaan, siinä isossa tangokonsertissa, missä melkein kaikki kuninkaalliset oli, niin Erikalla oli mun tekemät lusikat kaulassa ja Arja Korjasovalla oli myös sitten mun kaverini Mä ja Sivun Tuijan tekemät lusikkakorut korvissaan ja tosi ihanaa. Ja moni muukin niitä oli kuulemma lainannut. Se on hyvä, että pystyy hyödyntämään sitten lusikoita vaikka tällä tavalla, jos kuulee, että on mennyt lusikat jakoon, niin sinun päin voi olla yhteyttä. Joo, se olisikin hyvä. Ja ne saadaan myös ne nimikirjaimet siitä raaputettua pois, niin nekään ei näy enää todistusaineistona. Kyllä. Lusikoiden uusia käyttöä, mutta täällä vielä sattuu ja tapahtuu ihan sunnuntaihin asti, niin millä mielin seuraat laulukilpailuja, ennättääkö tuossa yhtään kuulostella, että miten siellä uusia iskemämestareita etsitään? No enpä ole pahemmin kerännyt kuulostella, kun olen tuomariston juoksutyttönä siellä ollut, eli olen ollut pisteen laskijana ja tehnyt kaiken maailman taulukoita sun muita heille ja myöskin sitten tietysti iskelmä orkesterille, Juntusen Pekan iskelmäorkesterille. Teen sitten aina listat, ketkä on mennyt jatkoon ja muuta. Että kyllä sanoin, että 7:30 aloitin toissapäivänäkin, kun se oli, ja 7:30 lopetin. Että kyllä se, ei pahemmin kerkeä niitä kuulla, mutta muutamia konsertteja kerkeä sitten käydä iltaisella kuuntelemassa. Se on hyvä, että on tämmöisiä apunappuloita sitten, että ei kaikkia tarvitse itse tehdä. Että se on hyvin on suunniteltu näitä ryhmiä ja ajatuksia, kuka tekee mitäkin ja auttaa toinen toista, että se on semmoinen yhdessä tekeminen on Kiuruveden meininki. No se, sitähän se on ja sillä mennään ja se toimii. Tänään on tulossa alkuillasta Jonna Ortio ja Namu, toki sitten konserttien välillä he jatkaa sitten Pepe Wilberg, Paula Koivuniemi, Anssi Kela. Odotatko jotain heistä innolla? No varmasti se Pepekin on, mutta kyllä Paulaa odotan kovasti. Ja Namua tietysti ja Jonna Ortioa. Naiset jyrää tänään ainakin sinun toivelistalla, mutta kun nautihan Kiuruveden tunnelmasta edelleenkin. Joo, ja kiitos samoin.